Carson. Sen jälkeen tulee kyllä ilkeä taklaus. Maija Kim Strömberg on siellä vähän ja keräilee itseään. Se oli Arturi Toivola, joka tulee melko lailla selkään. Saipan pyöritys jatkuu. Carson laukoo ja kiekko päätyi verkkoon. Ja nyt katsotaan, mikä on tuomio. Selästä taklaaminen on ainakin näyttö, joten siitä tulee se 2+10 minuuttia. Kim Strömberg lentää kyllä aika lailla ruman näköisesti laitaan.